oon Tarja Salstedt ja mä oon ohjannut tämän näytelmän. Sirpa Rinne, yksi näyttelijöistä monen joukossa ja sitten mun vastuulla on myös rekvisiitta ja kaikennäköinen tarpeisto. Päivi Hörkkö, näyttelijä, jääkiekkoilija roolia, vähän pyykkäriä. Antti Laaksovirta, vastaava tuottaja. Tämä kertoo historiallisista tapahtumista semmoisessa lastenteatterin muodossa. Siinä on semmoinen joukki, joka metsästää semmoista pelättyä sikakyöstiä eri tapahtumapaikoissa täällä lähiseudulla. Se on semmoinen hassuttelukomedia, kyllä. Mulle annettiin aiheeksi, että haluttaisiin tämän alueen paikalliseen historiaan pohjautuva näytelmä, mielellään komedia. Ja alun perin oli ajateltu tätä sikakyöstiä, joka on ihan oikea tämmöinen rikollinen tältä alueelta, niin oli ajateltu sitä siihen päähenkilöksi. Mä itse asiassa hylkäsin aluksi koko ajatuksen, mutta siitä ajattelin, että oli puhuttu aikamatkasta ja tämmöisestä, niin ajattelin sitten lähteä sitä unen kautta tekemään. Et se tuntui mun mielestä vähän lähestyttävämmältä kuin se, että mä alan miettimään sinne jotain konkreettista aikamatkailua tai muuta. Ja sikaköösti valloitti minutkin ja päätyi sitten sinne Voneen mukaan. Yleensä käsikirjoittaja käy pari kertaa, mutta tämä prosessi on mennyt aika paljon sen ryhmän ehdoilla ja sekin oli Jennyn ensimmäinen käsikirjoitus, niin mun mielestä mä koin, että se on tosi hyvä, että hän on myös paikalla katsomassa, kuinka oma teksti muuttuu lihaksi näyttämällä. Varsinkin mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mitä ihan improvisaatiolla on saatu sinne lisää. No tietysti totta kai aina kaikki uusi on uutta, eli on tottumista siihen uuden ohjaajan tyyliin, mutta me ollaan oltu tosi tyytyväisiä, Tarja, todella kivasti mennyt. No mitä hän tuohon nyt sitten sanoisi, kyllähän meillä on kiistoja, eikä ollut, kyllä meillä on tosi hyvin mennyt, että on tosi tyytyväinen Tarja. Mun pitäisi mennä pois vähäksi aikaa ja kamera käyntiin. Ei tosiaan, siis meillä on hirmu hyvä yhteistyö ollut. Laukusalveiden menkkien kemikaalit varmasti saivat tuoda aikaan. Mielenkiintoinen reaktio. No ainakin saimme laukun takaisin. Joo, ja lähinnä se, että on hauskaa tehdä sitä juttua. Se on se. Koska mä uskon, että se välittyy sitten yleisöön, kun näyttelijöillä on hauskaa siellä näyttämällä. Se oli Paavo Nurmi. Ihan elävänä. Mä odotan, että kukaan ei mokaisi. Mä toivoisin, että se oikeasti saisi yleisön nauramaan, että meillä olisi yleisöä ylipäätään. No niitä naurunpyrskähdyksiä nyt ainakin, että se oikeasti se menisi perille se meidän vitsi, että se olisi sitä jotain. Paljon yleisöä ja että oma suoritus menisi nappiin ja toki muittenkin. Toivottavasti teitä jännittää tosi paljon kertaa. Oikea jännitys, niin kuuluu jännittää ja mitä enemmän jännittää, niin sitä paremmin se menee. Silloin se adrenaliini on kohdallaan.